Torstai aamu, ollaan Tallamassa. Monen 15-16 lämmintä, tuulahtelee aika paljon. Lähetään katteleen tässä Talman laskettelumaisesta ympäristössä, pitäisi olla maksullinen uudehkorata. Hienoa. Oliko matala? Skip. Oliko matala? Tiukasti siinä OB-rajalla. Chup. Hieno. Sisään. Hyvä. Väylä numero 5 Talmassa. Toinen saariväylä. Hienoa. Kiitos. Hyvä. Hienoa. Näin sitä varmaa peli. Humoristinen paikka dropparille.
kaksi heittoa. Hyvä Mikko. Hyvä. Hienosti ylläpidettyjä nämä maksulliset radat. Nättiä millinurtsi. Nyt on ihan vasta. Aina hyvä, kun ei näy niitä koria kunnolla. Hieno. Hieno. Reissun kolmas hyvä putka. No ne, kolmas hyvä. Vasta neljäs päivä. Tulee, tulee. Hei niin. Jes. Oi, oi, oi. Kyllä. Oh, se on. Tämähän oli hyvä pläni. Just kattelin korjelin ja... Hyvä. Mitä? No niin, pitkä sinne. Kostolle. Hyvä. Tosi krespa. Oi niin. Tämä oli erittäin positiivinen. Asivälejä läkennikästiin Talman huipulle. Nyt kyllä pohkeet moikkaa siihen malliin, että huhhuh, kuntoilusta käy. Mutta keli on maukas, varmaan parikymmentä lämmintä ja eikä hirveästi tuulla. On kyllä.
Kyllä. Sitten jos tätä Alman metsäpuolen ysiväylän. Vähän heikosti oli opastusta kyllä, mutta löydettiin, kun lähdettiin vaan kävelemään mehtä. Hyvä. Etätalman metsä ysi nyt oikein lähten. Ilmeisesti vastikään tehtyjä väyliä. Kaiken muista puskaa ja pensasta ja kampetta, ryteikköä. Kaiken lisäksi vielä kun puhutaan maksullisesta radasta, niin odotukset oli hieman korkeammalla. En lähde suosittelemaan. Kyllä. Vasta diskoamatta. Talman metsä ysi pelattu. Aika murheellista oli. Energiat dippas ja putti ei kuule, niin vaikeaa on viihtyä, vaikka olisi hyvä rata. Ja tämä ei ollut hyvä rata. Ei jatkoon, ei ole tarvitse tulla uudelleen.
Yes. What? Hieno. Olipa huono. Oops. Oho. Lumpsis. Ei löydy. Mitä suoritettu? Oli lasta.
Miten Antti, Keinu Kallio, minkälainen fiilis jäi? Hyvä fiilis. Voittaja helppo hyvin. Haha, tasoitettuna Antille voitto. Huolettu oloinen väylä ja paljon tehty töitä kyllä niihin väyliin. Tiukka ja auttaja, mutta kans siellä oli merkattu ja ajeltu. Ei siellä itselle ainakaan jäänyt sellaista, että tarvitsisi heittää, kun vaan ei nakkaa väärälle puolelle. Itse olen tykännyt, joka kerta kun olen käynyt Keinukallissa ihan muutamia hassuja kertoja, niin olen tykännyt niistä väylistä, että ne on vaan fiksusti hyvin suunniteltuja, mielenkiintoisia ja mielekkäitä pelaattavia. Nämä ensimmäiset 3 väylää oli uutta itselle. Siinä oli kyllä aika pitkälti auttipaaluihin nojaten tehty suunnitteluratkaisu. Ja varsinkin 2. ja 3. väylät niin oli tosi hyviä väyliä. Ja tykkäsin kokonaisuudesta edelleen, että on kyllä yksi omia suosikkeja. On mahtava se sieltä vaaralta siihen niityllä olevalle kalliolle. Joo, se oli hieno väylä. Aivan niin kuin semmoinen postikorttiprofiiliväylä. Kyllä. Sitten se 4. siellä kalliolla sinne ylös. Tosi mielenkiintoinen, poikkeuksellinen väylä. Tykkään tosi paljon. Sitten se par 4, missä mentiin sieltä yläkautta vasemmalle alas. Ihan mahtavia väyliä. Ne oli hyviä väyliä. Tosi mielenkiintoisia. Oikeastaan ainoa sillä lailla moite mun osalta Keinarin suhteen on se, että muutama tii oli vähän heikossa kunnossa. Että ne kun pistettäis kuntoon, niin kyllä olisi mainio rata. 4/5. Kävisi uudelleen.